ja mitä teet? Joo. Mä oon Sirpa Nieminen Jyväskylän työllistämisyhdistyksen hallinnoimasta ja STEA-rahoitteisesta työttömien sirpakkatoiminnasta. Tämä oli kiva kysyä näin, koska mä olen Irma Hirsjärvi ja työttömien keskusjärjestön puheenjohtaja ja jyväskyläläisenä olen hirvittävän ylpeä Sirpakan toiminnasta, olen sitä seurannut pitkään. Ja Sirpa, sun toimintas on laaja-alaista. Sä oot sellainen niin kuin ydinhenkilö monessa asiassa ja sun kontaktis erilaisiin järjestöihin on hyvin vahva. Mitä kaikkia järjestöyhteyksiä Sirpakalla on? Tosi paljon, että kun laitan yhteistyökumppaneita riviin ja voi laittaa vain 10, niin sitten aina pitää miettiä, että mikä sieltä jätetään pois. Ja hieman vaihtelee aina vuosittain, kenenkä kanssa enemmän tehdään ja kenen kanssa vähemmän, mutta että yleensä yhteistyökumppanit on semmoisia, ketkä kantavat huolta vähäosaisten asioista. Heidän kanssaan mielellään teen yhteistyötä. Kyllä. Sirpakka-hanke on Jyväskylän työllistymisyhdistyksen hanke. Kerro yhdistyksen toiminnasta ja miten se on muuttunut tässä viime aikoina? Tarkoituksena on lisätä työttömien hyvinvointia tällä alueella monella eri sektorilla. Ja meillä oli tosi tärkeää se, että meillä oli oma ruokala tuolla Mataralla, mihinkä työttömät pystyivät tulemaan syömään. Se oli heidän niin sanottu työpaikkaruokala. Ja me jouduttiin tämä toiminta lopettamaan toissa keväänä. Ja nyt on enää palveluosasto, eli kädentaito-osasto, korjaus, ompelua ynnä muuta ja työttömien sirpakkatoiminta ja sitten on tämmöinen Mimmi-hanke, mikä keskittyy vapaaehtoistoimintaan. Tästä menneestä toiminnasta yhden haluaisin vielä kaivaa esille. Teillä oli Miespoppoo-hanke. Kerropas vähän siitä, mikä sen nimi oli ja miten se toimi. Joo, meillä oli tuo Missä mennään miehet? STEA-rahoitteinen hanke 3,5 vuotta. Ja se oli niin kuin tosi kiva, että se keskittyi sellaiseen tekemiseen, mitkä on miehille mieluisia. Että miesten hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen oli siinä pääpainona. Ja sitten kun tämä toiminta loppui vuodenvaihteessa, kun ei saatu siihen jatkoa, niin minä olen onnekseni saanut sieltä sitten itselleni ukulelemiehet porukan ja sitten frisbeegolf porukan. Ne on nyt Sirpakan toimintaa. Wow! Ja tämä ukulele-porukkahan me nähdään marraskuussa työttömien keskusjärjestön yhteisessä 30-vuotisjuhlassa. Sitä odotan kovasti. Ukulele-soittoporukka on ollut kyllä yksi ilonpilleri, täytyy sanoa. Kuinka paljon teillä on ollut toiminnassa mukana ihmisiä ja millä tavalla Jyväskylä voisi tukea sitä, että toimintaan pääsisi mukaan enemmän? Meillähän on tällä hetkellä on kuntouttavassa työtoiminnassa ja on palkkatuella työkokeiluissa ihmisiä yhdistyksessä. Ja sitten näissä harrastetoiminnoissa ja yksilövastaanotolla niin Sirpakassakin niin käy vuositasolla niin kuin ehkä satoja eri ihmisiä. Ja se, että yhdistyksen olemassaolo on välillä ollut täysin uhattuna. Tällä hetkellä toimintaedellytykset on ehkä niin kuin ensi vuodeksi, jos ei mitään rahoitusjuttuja tule, mutta että jos saataisiin jostakin niin jonkinnäköistä avustusta, esimerkiksi vaikka kaupungilta, niin toimintaedellytykset kasvaisi sitten, että voitaisiin suunnitella pitempiaikaisesti asioita. Nyt kun meillä on Jyväskylä vetämässä tätä viiden kunnan yhteistä työllisyyden kuntakokeilua, niin mitä odotat siltä? Toivon, että työttömät työnhakijat saavat yksilöllistä palvelua ja että heidän on helppo lähestyä omaa työntekijäänsä ja että heidän puheluihinsa vastataan. Kiitos.